Welcome to Pneumatic Cannon Channel. Tänään poikkeuksellisesti tehdään video suomeksi ja niitä 3 suomea taitamatonta katsojaa varten tulee tekstitykset tuonne jonnekin alas. Mutta mennään tykkiin. Ensin on varmaan hyvä pohjalla kertoa miksi. 2005 vuonna Suomen Radiomoottoriliiton kesäleirillä Lopen Räyskälässä käytiin porukalla katsomassa, kun Pohjois-Suomesta Oho 9 Niilo Pertta muistaakseni vanhempi herrasmies esitteli pienellä käsitenniskanuunalla antennilankojen puuhun ampumista. Tästä sitten oltiin suuresti hämmästyneitä, miten korkealle pienellä käsikanuunalla ja pienellä paineella pallo lensi. Ja päädyttiin sitten iltaa istuessamme haastamaan toisiamme 2006 leirillä seuraavana vuonna, joka oli Turussa. Katsotaan sitten, että ketä pistää pallon lentämään korkeimmalle. 3 tiimiä ilmoittautui ja kaksi toimitti telmyksensä. Minä ja komulaisen Teemu H7K. Teemun tykki oli kompakti ja siistin näköinen, mutta putki oli liian pieni tennispalloille. Eikä se voimassakaan tälle pärjännyt. Tuolloin 2006 Turussa Artokaisten leirillä ammuskeltiin kaikkea, mitä maaleiksi löytyi. CD-asemia, kaljatölkkejä, joskin vedellä täytettyjä, sekä puutarhatonttuja. Ne oli suuri hitti. Tehtiin suurnopeusvideokameran kanssa lähtönopeustestejä. Mutta jos mennään itse tykkiin. Ensimmäisessä vaiheessa 2006 kesällä rakensin varsinaisen tykin. Tässä suuri osa harmaasta tavarasta on alkuperäistä tykkiä, jolle sitten 2016 viime vuonna rakensin jalustan. Tykin tekniikasta mainittakoon, että varsinaisena pääsäiliö, siis tämä on siis toimintaperiaatteeltaan ihan puhtaasti pneumaattinen. Suuri varastosäiliö, tilavuudeltaan yli 60, alle 70 litraa, valmistettuna 320 mm paineilmasylinterin putkesta, päädyistä sekä sidepulteista. Painesäiliöön varataan painetta, nimellisesti maksimi 10 baaria, 11 on kokeiltu. Tämän säiliön jatkona on muistaakseni italialaisvalmisteinen ja hieman vinoon koneistettu venttiili. Täällä on vähän vaikea päältä päin esittää, mutta täällä on kalvo, joka pienen männänvarren nokassa edelleen ajaa venttiilin sisällä olevaa lautasta, joka vaatii paineen taakseensa pysyäkseen kiinni, joten siinä mielessä rakenne on hieman hazardi. Sitä on kyllä erilaisilla turvallisuusjärjestelyillä yritetty pitää huolen, että venttiili pysyy kiinni kaikissa käyttötilanteissa. Tämä ei ole venttiilinä mitenkään optimaalinen. Monissa pienemmissä kanuunoissa on paremmin tähän sopivia venttiileitä, sprinkleriventtiileitä ja sellaisia. Ja tähänkin on suunnitelmia, että venttiiliratkaisu vaihdettaisiin. Mutta tähän pätee sellainen, että tämä löytyy helpolla entisen työnantajan hyllystä ja maksoi suhteellisen vähän. Venttiili on kestänyt ja sillä on ammuttu taatusti tuhansia laukauksia. Jos tätä tykiksi voisi kutsua, painelmakanuuna, whatever, on myös putki kotoisin painelmasylinteristä. 63 mm sisähalkaisia ja olikohan tämä 3 mm seinämällä alumiinia ja tukevasti anodisoitua. Sisältä hyvin sileä eikä moninaisessa ampumisessa oikein vieläkään mitään oleellisia naarmuja ole syntynyt. Putkella on pituutta
1,5 metriä. Tähän tykin tähtäämiseen ei ole tähän päivään mennessä tullut kunnollista ratkaisua. On tykin putken päällä oleva lasertähtäin, mikä tuottaa punaisen pisteen, on sisäolosuhteissa toimiva ja näkyvä, mutta kun ammutaan ulkona auringonpaisteessa, ei ole pienintäkään toivoa, että se täplä näkyisi. Saati jos käyttäjä vähän sokea. Parempana ideana tähtäämisen suhteen ja vähemmän silmävaarallisena kuin suuritehoinen laaseri on tämä putken alle sijoitettu kamera. Tämä on ideana hyvä, mutta tämä kamerayksilö, joka mulla tässä on, tästä puuttuu autofokukset ja kaikki muut vastaavat. Autoiiristä ei ole. Ja seurauksena on se, että kun valaistusolosuhteet muuttuu, maalin etäisyys muuttuu tai mitä hyvänsä, niin täytyy kamera olla säätämässä. Tämä tarvitsisi korvata jollain kunnollisella paremmin olosuhteisiin sopivalla ratkaisulla. Mutta muuten lähtökohtaisesti tähtäyskamera ja siihen liitetty näyttö on ehkä paras ratkaisu tällaisella aparaatilla ampumiseen. Pneumatiikkajärjestelmästä todettakoon, että täällä on erilliset ohjauspainesäiliöt, joissa on, niissä on käytännössä aina sama paine, mitä syöttöpaine tykille on. Ja nämä on pidetty erillään varsinaisen pääsäiliön paineista, jotta myös pienillä paineilla ammuttaessa saadaan venttiili toimimaan asiallisesti. Ja täällä on tiettyjä turvajärjestelyitä sitten sen varalle, että koska tykkihän laukee, jos ohjauspaineet menetetään. Ohjauspaineiden riittävyys on sitten varmistettu muun muassa erilaisilla venttiiliratkaisuilla. Näitä on nyt vähän vaikea tästä selittää, mutta mikäli ohjauspainepuolelle tulee vuoto ja pääsäiliössä, eli täällä suuressa pytyssä on painetta, niin painettua pääsee vastaventtiileiden kautta aina pääsäiliöstä ohjauspainepuolelle. Eli ohjauspainepuolella ei voi olla oleellisesti alempi paine kuin pääsäiliössä. Turvatoiminteen tykissä on esimerkiksi käyttösähköjen menettämisen varalta pääsäiliön perässä. Täällä on erillinen modifioitu karaventtiili, joka pidetään erikseen sähköllä suljettuna. Eli mikäli sähköt menetetään tai ohjauspulpetista painetaan hätäseiskytkintä, niin paineet vapautetaan hallitusti ja tykki muuttuu suhteellisen nopeasti vaarattomaksi. Tämä pikku möhkäle tässä raudanpalanen tykin päällä on peruja siitä, että tämän tykkirakenteen painojakauma ei ole hyvä. Tämä on, koska piippu on suhteellisen pitkä, siellä on kaikennäköistä rakennetta ja näin poispäin, niin tämä tahtoo olla etupainoinen. Ja kun ohjausmoottorit ja nämä kääntömoottorit eivät ole tavattoman suuria, niin siitä on pieniä hankaluuksia. Sen takia tätä on pyritty tasapainottamaan lisäämällä painoa takapuolelle. Tänne uuden piippuratkaisun myötä, jota on tulossa 4,5 metrinen putki, josta ehkä näette myöhemmin, niin sen myötä tänne tulee tarve saada huomattavan paljon lisää painoa. Mutta lisäpainojen asentamisessa on omat haasteensa, koska tämä tykin jalusta on mitoitettu siten, että tykillä on mahdollista ampua myös suoraan ylöspäin ja itse asiassa hieman myös taaksepäin. Ja sitä myöten tykki kun käännetään pystyyn, niin tämän tykin perän, tämän tässä näin, ja edelleen tuon jalustan navan väli on vain joitain senttejä, jotka siinä ei erikoisia lisäpainoja mahdu. Lisäpainot on siis asennettava käytännössä tänne tykin alapintaan tai sen päälle tai oikeastaan molempiin. Rakenteesta tämä on tällainen melko korkea haarukka, josta tietysti syntyy
omia epäedullisia voimiansa. Ja kun suunnitteluperiaatteena oli saada tykki sellaiseksi, että sillä voidaan tosiaan ampua myös ylöspäin, ja sitten taas yritettiin kuitenkin kompromissina saada tämä painojakauma sellaiseksi, että se on myös järkevästi vaakasuuntaan väännettävissä, niin siitä tuli sitten suhteellisen korkea haarukka. Olisi tarvinnut tehdä vielä hieman korkeampi, mutta siitä tulee sitten omat ongelmansa ampumisen suhteen. Tässä jalustaosassa, kun kiivetään alaspäin, täällä on tämä keskellä oleva pyöreä iso kiekko, tämä reikäreunnainen kiekko, niin se on alkujansa valmistettu mahdollisesti jonkun höyryputken tai muun vastaavan suuren teollisuusputken tulpaksi. Eli ne reunalla kiertävät reijät on siinä ihan alkuperäisesti. Hain sen paikalliselta romuttamolta romuraudan hinnalla. Ja siitä sitten sorvattiin, jatkojalostettiin tähän keskiöön. Tämä napa, jonka ympärillä tykki kääntyy edestakaisin, on ihan traktorin perävaunun akselin napa. Suhteellisen tukeva, mutta tässä ammuskellessa on käynyt mielessä, että rajummankin olisi voinut sovittaa. Sitten jos katsotaan näitä kääntöratkaisuja, täällä on reilu 40 senttiä, lähes 50 senttiä halkasijalta oleva siivapyörä. Tämä on ollut kahdelle tavalliselle remmille, miksi niitä nyt kutsutaan, aika kiilahinoja, alun perin tehty. Siitä on sitten sorvattu toi harjanne pois välistä, ja siitä on sovitettu tällainen, miksi tätä hammashihnaa nyt pitäisi kutsua. Tämä on metritavarana olevaa kamaa, jossa on teräslangat sisällä hammastuspinnassa. Tätä käytetään muun muassa junanovien edestakaisin ajamisessa. Tämä kestää tavattoman kovan vedon ja käyttöä pitkälti. Se, että onko se tässä välttämättä riittävä raju, on toinen kysymys. Täällä on kääntäminen edestakaisin tapahtuu sekä vaaka- että pystysuuntaan tällaisella Dunkelmotoren valmistamilla 24 voltin 50 wattin tehosilla pienillä DC-moottoreilla, joiden perässä molemmissa, niin tässä pystykäännössä kuin vaakasuuntakäännössä täällä alhaalla, molemmissa on tällaiset kolmivaiheiset planeettavaihteet, joissa on välityssuhteena 1:162, eli välityssuhde on aika valtava. Sitä myöten pienellä moottoriteholla saadaan aika kovia vääntöjä. Tykki sinänsä kääntyy siististi ja voimaakin kohtuudella on. Mutta etenkin tässä pystykäännössä tarvitsisi olla, siinä olisi tarvetta voimakkaammalle käännölle. Mitähän tästä nyt vielä? Moottorit on tosiaan ihan DC-moottoreita. Täällä voisi olla, tai olisikin järkevämpää käyttää aitoja askelmoottoreita, mutta nyt on tyytyminen tähän ratkaisuun. Tähän moottorit itse asiassa löytyi ihan rehellisesti roskalavalta, ja korvaavien parempien moottoreiden hinnat on kuitenkin kovia, ja tykkiprojektiin on mennyt muutenkin aivan tarpeeksi rahaa, joten nyt on tyytyminen tähän hätään näihin, mitä meillä on. Jonkinlainen takaisinkytkentä näihin olisi hyvä saada, jotta pystyisi seuraamaan tai pystyisi automatisoimaan tykin kääntöä ja ehkä jopa ATK:lla, jopa jollain Arduinolla tai muulla vastaavalla suorittaa tykin ohjausta. Mutta ne on pitkäaikaisia tulevaisuuden projekteja ja maailmassahan on kaikki aikaa käytettävissä. Että tykkihän on nyt tosiaan 11 vuotta vanha, sillä meni 10 vuotta saada minkään asteinen jalusta, jotenka nyt ollaan jo pitkällä siihen nähden. Itsejalustarakenteen puolesta tykin vaakakääntökulma on ehkä 270 astetta. Sen rajoittaa lähinnä se, että ensinnäkin kaapeloinnit, putkitukset
ottaa vastaan nämä keltaiset punokset tässä, sekä se, että hihna ei ole loputon silmukka, vaan se on metri tavaraa ja se on kiinnitetty tähän keskipyörään, kääntöpyörään täältä etureunasta, mutta kääntökulma on enemmän kuin riittävä näihin tarkoituksiin. Sama vastaavanlainen rajoitus on tässä pystykäännössä. Tykkiä voi kääntää tosiaan ehkä, heittäisin arviolta noin 20 astetta takaviistoon sekä alaspäin tykin putken pystyy painamaan maata vasten, että sinne päin kääntökulma riittää. Koska tällainen kapea tykin jalustahan ei nyt kauaa pysyisi pystyssä, niin tähän on tämä varustettu irrotettavilla jaloilla, tällaisilla tukijaloilla pistetään yksi paikalleensa. Täällä tukijalan pohjassa on hitsattuna tällaiset isot, mutta rautaklimpit, raudanpalat, joilla on sovitettu tämä teräsputki sopivaksi tähän tykin alustaputkeen. Näin ikään. Tässä vaiheessa nähdään, että meillä on täällä tällainen raudanpala menossa putkeen. Työnnetään tuonne perälle ja tämän jälkeen asennetaan tuosta sokka, joka varmistaa, ettei tämä jalka pääse pakenemaan. 4 kappaleella tukijalkaa saadaan tuettua tykki siten, ettei se huoju ja kaadu eikä lähde liikenteeseen. Mainittakoon, että tykillä kun ammutaan raskaita projektiileja, kuten talvella parhaalla kertaa 2 kiloa painavaa betoniammusta, niin tämä tykki yli 300 kilon painostaa huolimatta liukuu betonilattiaa pitkin reilusti toistakymmentä senttiä, joten rekyyliä suhteellisen paljon on, joskin rautajalat vasten betonilattia on tietysti liukas kompa. No niin, ja sitten esitellään hieman tätä ohjauspulpettia. Ensin otetaan noin luukku auki. Täällä meillä on lyhykäisesti selitettynä. Ensinnäkin hieno ohjausjoystick. Tälle löytyy liitäntä täältä, se on oma tarinansa. Mutta täällä on ensinnäkin liitännät kaikille tykkiin meneville. Tässä esimerkiksi on tykkiin meneville kaapeleille. Täällä on ensinnäkin moottoreiden ohjaus, joka on Spiikon liittimellä. Sitten on nippu Neutrikin XLR-liittimiä, joka on siten valittu, että täällä ei voi kytkeä johtoa väärin. 4 kappaletta painelmaliitäntöjä, joiden kautta tulee ohjauspulpetin mittareiden painetiedot tuolta tykistä. Sieltä tulee 4 ohutta painelmaletkua tai putkea, jota pitkin niin tulee painetiedot säiliöstä, siis tuosta pääsäiliöstä, syöttöpaineesta, ohjauspaineesta sekä putkesta. Eli siellä on myös alipainemittari, joka tosin on nyt vähän vaurioitunut, mutta se on oma juttunsa. Liitännöistä muuten. Täällä on Euroopassa laajasti käytössä oleva CEE-pistorasia 16 ampeerin koevastake. Tähän tuodaan
maasähkö, eli siis ulkoinen sähkönsyöttö, mikäli sitä tarvitaan. Käytännössä, jos tykillä nyt ammuskellaan ihan näin noin niin kuin pelkästään ammuskellaan ja käännellään tykkiä, niin tälle riittää ihan oma akkusähkö. Akut näkyy sitten tuolla toisella puolella. Vieressä oleva liitäntä, kolmivaiheliitäntä, lähtöliitäntä, tämä on tarkoitettu sen aiemmin mainitun tyhjiöpumpun ohjaukseen. Sen takia tänne muutenkin on ylipäätään kolmivaihe voimavirta liitäntä asennettu. Muuten boksin yläreunasta löytyy ihan tavallisia maadotettuja 16 amperin sukorasioita, joihin saadaan sitten erilaisia asioita kiinni. Täältä löytyy tykin 24 voltin järjestelmän päävirtakytkin, jonka kahva meillä itse asiassa oli tässä. Näin ikään. Mutta sitten olisi varmaan tärkeimmät tältä puolelta. Menkäämme katsomaan toista puolta. Hetkinen, niin käännetään tämä orkesteri tästä ympäri. Tarkastellaan tätä puolta. Hetkinen. No. Parilla sanasella. Ensinnäkin yksi kappale kontaktori tai relé, miksi halutaan kutsua, joka toimii itse asiassa hätäseis katkaisussa lähinnä. Kun viedään ohjaus pois, niin kaikki pysähtyy. Releen vierestä löytyy, kontaktorin vierestä löytyy 2 kappaletta DC-moottoriohjaimia. Toisella hoidetaan tykin vaakakääntöä, toisella pystykääntöä. Oikealta löytyy 230 voltista verkkosähköstä 24 voltin järjestelmään sähköä syöttävä virtalähde. Ja sen kyljestä 24 voltista 12 volttiin muun muassa tuonne tykin kameralle jännitettä alentava DC-DC-konverteri. Tykille lähtevät kaapelit. Tämän kytkentäriman alla olevista johdoista nämä tässä lähtee tuolle ulkoiselle joystickille. Kaikki muut, nämä lähtee moottoreille tästä edelleen tuonne tykille, niin on tosiaan tuossa tykin harmaassa patongissa ja sieltä menee sitten erilaisia ohjauksia ja muutamia varauksia. Systeemi on tosiaan 24 voltin järjestelmällä ja järjestelmä on tietysti varustettu akuilla, kuinka muutenkaan, 2 Panasonicin 38 amperitunnin lyijyhyytelöllä. Sitten vielä nopeasti katsotaan ohjauspulpetin kontrolleja. Ohjaus ensimmäisenä hätäseiskytkin. Tässä saadaan hätäseis pohjaan iskemällä, niin ensinnäkin tykin kääntöliikkeet päättyy saman tein. Tykki ei voi kääntää eikä laukasta, mikäli hätäseis on painettuna. Samoin hätäseisin pohjaan painaminen vapauttaa paineet tykistä hallitusti. Sitten meillä on, käydään vaikka mittarit ensin läpi. On syöttöpainemittari, joka kertoo kuinka kovalla paineella kompressorista tykille on ilmaa tarjolla. Käytännössä seuraava mittari, ohjauspainemmittari, kertoo yleensä likipitäen aina samat paineet kuin syöttöpainekin. Pois lukien tykkiä paineistaessa on tyypillistä, että ohjauspaineet säilyy korkealla ja syöttöpaineet romahtaa paineistamisen ajaksi. Tykiksi nimetty paineilma, tämä kertoo tuo tykin pääsäiliön paineen. Viimeinen mittari on ollut plus-miinus 1 baarin mittari. Sitten vielä merkkivaloista. Vihreä merkkivalo kertoo, että tykkiin on kytkettynä virrat päälle. Punainen valo tässä, joka on muuten myös LED-valo, niin kertoo taas, että tykillä on laukaisuvalmius, joka jälleen syntyy avaimella lukittava tai päälle kytkettävä kytkin, jolla saadaan varmistettua se, että ensinnäkin tykillä ei voida ampua eikä tykkiä voida kääntää, jos siihen ei ole avaimia. Seuraava kytkin tässä meillä on tarjolla
Tällä saadaan joko paineistettua tykkiä, laskettua sinne uutta paineilmaa sisään, tai vaihtoehtoisesti vapautettua ilmat pois. Keskiasennossa on venttiili kiinni eikä tapahdu mitään. Seuraava kytkin on tarkoitettu edellä mainitun tyhjiöpumpun ohjaamiseen. Tällä saadaan siis tuonne takakaapissa olevaan voimalähtöön sähköt kytkettyä päälle. Edelleen seuraavana on tuon tähtäyskameran ohjaus. Tästä saadaan kytkettyä siihen sähköt. Edelleen ohjauslaaserin kytkin. Sitten meillä on täällä seuraavana kytkin, joka ei tee yhtään mitään. Tämä on varaus tulevaa varten. Alarivissä itse asiassa, jos se kytkimiä on monta, niin näistä suurin osa on vielä tulevaisuuden käyttöille erilaisille systeemeille tehtyjä varauksia. Täältä alarivistä on itse asiassa hidas ajo, joka pohjaan painamalla saadaan kääntömoottorit hidasajomoodiin, jolloin pystytään tekemään tarkempaa tähtäystä. Ja sitten vielä mainittava täältä sivusta laukaisukytkin. Ja tässä vieressä on sitten joystick, jolla pystytään ohjaamaan tykkiä edestakaisin, ylös alas, oikealle vasemmalle. Mutta tällainen oli pikainen esittely. Video venyi aivan tavattoman pitkäksi, mutta toivottavasti viihdyitte. Nyt videon lopuksi vielä perinteinen ohjelmanumero. Kiitos ja anteeksi. Kaikki viime kuukausina tennistykkivideoita seuranneet on laittanut varmasti merkille, että videoiden lopussa ohjelmanumerona on ollut IKEA-läkpöydän tuhoaminen. Tämä päivä ei tee poikkeusta, mutta koska tänään muun muassa, kiitos pienten varsuleiden, ei ammuskella, niin pitää käyttää mielikuvitusta ja muita menetelmiä. Näitähän riittää. Eli tämän päivän ohjelmassa jälleen IKEA-läkpöytä ja jo aiemmin talvella käsittämättömän sitkeäksi ottautunut muovikukkanen. Pitkään on suunnitellut, että kuorma-auton perälautonostimellakin tuolla se varmaan rikki saa ja nyt sitä sitten kokeillaan. Let's see, niin kuin sanovat. Kiusallisen hyvässä kunnossa edelleen.